Neljäntenä meille soittaa tämän kilpailun Kuopus. Hän tulee Itä-Suomesta Polvijärveltä. Hän on Sami Hopponen. Tervetuloa. Sinä, Sami, kerroit päivällä harjoituksissa, että harrastat pikkukokkailua. Aiotko tässä tehdä päivällistä vielä soiton jälkeen? Joo, en varmaan kerkeä. Sami Hopponen soittaa meille V. Sainskin kappaleen Minä soitan harmonikkaa. Vuotta kultaista harmonikkaa juhlakonsertti päättyy vuoden 1997 hopeisen harmonikan voittajan Sami Hopposen esitykseen. Polvijärvellä asuva 15-vuotias Sami on hopeisen harmonikan voiton lisäksi voittanut jo 5 kertaa Suomen pelimannimestaruuden, eivätkä voitot toivottavasti lopu tähän. Musiikillisia kristallihelmiä on kuultu näiden 20 vuoden aikana lukemattomia. On syntynyt taiteilijoita, jotka ovat tehneet omaa hienoa uransa, aina sieltä ensimmäisen kilpailun voittajasta Maria Kalaniemestä alkaen. Konsertin päätösnumeron, ranskalaisen kristallihelmiä polkan, sovituksen on tehnyt täältä orkesterin riveistä Matti Ekman. Ja tämän kappaleen myötä vilkaisemme mahdollisesti ehkäpä sinne kultaisen harmonikan kilpailun tulevaisuuteenkin, sillä saattaa häämöttää jotakin kansainvälistäkin väriä. Tervetuloa, Sami Hopponen. Thank you.
Tänä iltana ilta hämärtyy nuoren virtuoosin Sami Hopposen johdattelemana. Polvijärven poika Sami Hopponen. Vuotias Sami Hopponen opiskelee Pasi Hirvosen ja Jouni Martikaisen johdolla harmonikasoittoa. Hän on tuttu harmonikkayleisölle jo sieltä Hopeisen harmonikan ajoilta runsas puoli metriä sitten. Sami harrastaa pyöräilyä, trampoliinilla hyppelyä. Eikö se ole vähän riskaapeliä puuhaa näin soittajalle? No en nyt tiedä. Suurin piirtein jäsenet vielä paikalla ja pää vielä tuossa pään paikalla ja niin edelleen. Pohjois-Karjalassa on paljon harmonikan soittajia, mistä luulet, että se mahtaa johtua? Siellä on varmasti erittäin hyviä opettajia, jotka innoittaa tätä ja niin mukavia ja fiksuja ihmisiä, että ottavat harrastuksen tämmöisen mukavan musiikkiharrastuksen. Sami Hopponen soittaa meille John Molinarin sovituksen Rimski-Korsakovin Kimalaisen lennosta ja sitä kutsutaan tänä iltana Bumblebuoki, Kimalaisbuoki. Sami Hopponen. Thank you.
Man Sami Hopponen ja Kimalais Buukin. Ja Sami Hopponen soittaa toisella kierroksella Sikermän Lasse Pihlajamaan sävellyksiä. Ja Sikermä on nimeltään Pihlajan marjoja. Ole hyvä. Kiitos, Sami.